Juhan kanssa. Sitten 20 eliittiä miehet ja tänä vuonna ykkönen on Rasti Kurikan Eero Markkila. Ja Eerolle palkintona on sitten, kun syksyllä kerta mies oli opiskelemaan lähdössä, niin sinne omaan opiskelijahuoneeseen, olohuoneeseen uusi mediataso, että siihen on sitten hyvä laittaa se. Eli tässä oli 20 eliitin palkittava. Oli kyllä köyhtynyt nää nuorten eliittiä. 10 vuotta kun mä olin 24 Finivillä vaarikaudessa, niin se oli varmaan 30 kanssa yhteen. Ja jäljellä meillä palkintojen osalta 2 sarjaa. Pääsarjat naiset ja miehet. Aloitamme naisten pääsarjasta. 3 parasta palkitaan FIN5 suunnistusviikon 2012 Jurvalla ja Teuvalla kisatusta. Kisassa 5 kisan jälkeen paras on Paimion Rastin Katri Lindqvist. Toinen Paimion Rastin Salla Fagerud. Ja kolmas Angeniemen Ankkurin Pinja Mäkinen. Mikä se Katri on? Joo, harmi kun se ei ole. Hei. Kimpe laittaa hälytyspuhelua ja menemään. Totta läheltä seurat toisiaan. Pakkaras. Taka niinku pakkasuo. No. No harmi kun voittaa kyllä. Kun se täällä vielä on kuitenkin, niin se ei tiedä mihin palkinnot jaetaan pesulla. No siellä saavat herrat jakaa nyt. Katri on varmasti kohta tänne tulossa, kun vaan saadaan jostain kiinni. Katria nimittäin odottaa täällä palkintoja, jossa ruokapöytä jatkokansilla. Salla saa kotiin vietäväksi pöytäkellon, Denusoptuotepuun talonpoikas Rokokon pöytäkellon. Ja Pinjalle sitten ruohon leikkuri on siellä takana. Saa laittaa Vesan ajamaan ruohoa sitten. Onko se normaalista? Mitä kysyä? Otetaan se Katri sitten kohta tänne ihan omaan palkintojakoon, kun se tuolta löytyy. Menemme miesten kisaan. Miesten kisassa. Vaapsahaasteessa Johanna. Miesten kisasta tuosta varmistin 6 parasta palkitaan tänään. FIN5 suunnistusviikon mestari on Kim Fagerud, Paimion Rasti. Toinen Andra Kentulson, Sverige. Kolmas Vesa Mäkinen, Angeniemen Ankkuri. 4. Vesa Kankaanpää, OK77. 5. Ari-Pekka Lassila, Vetelin urheilijat. Ja 6. Jarno Kalliokönnö, Rasti Kurikka. Tuo pääkaupunkiseudun Vainiolla tuo Kankaanpää 40 päälle ja menee sairaan kovaa. Joo. Vesa puuttuu rivistössä, meniköhän Pinja vaihtamaan, mitä Vesa sieltä kohta tänne singahtaa. Talonpoikaisrokoko seinäkello menee sinne Fagerudeille. Nyt on sekä olohuoneeseen että makuuhuoneeseen oma komea kello. Sitten kakkoselle olohuoneen kalusteita, sohvapöytä plus taso menee sinne Olssonille. Joko Bordeaux tai Rymme 3 kuittaa kotiinsa Kiukaan. Mäkisen Vesa puuttuu sieltä välistä. Ja sitten ruohonleikkuri on 4. palkintona siellä Kankaanpään Vesalle. Pääsee Vesakin ruohonleikkuu puuhiin. Ja 5. Ari-Pekalle juoksuasu ja sitten Kalliokönnön Jarnolle pellava pyyhe ja lahjakortti. Kovia painoa.
10 euron lahjakortti. Mikä on ruohonleikkuri? Se ruohonleikkuri on suuri. Syksyllä sai kello ja 3 ruohonleikkuria. No niin, nyt kameroille pienet vilikutukset. Ja Mäkisen No niin. Vesku tulee sieltä, että odottakaa, laitetaan Rattaan kolmosmies palkinnoksi. oikealle paikalle siihen väliin. Kolmas palkinto oli kiua. Kiuas sinne vielä Vesalle, niin kaikki on kohdallaan. Tässä miesten pääsarjan 6 parasta. Isot aplodit näille herroille, jotka tänään taistelivat 11 kilometriä raaka reissu takana. Kiitoksia ja hyvää kesäjatkoa Turvaan. Muistutan tässä, että tulkaa noutamaan olla palkinto. Nyt otetaan pieni tähän, jatketaankin vielä palkintoja, joka sillä naisten pääsarjan voittaja Katri Lindqvist saapuu tuolta paikalle. Ohjataan Katri sitten tänne miesten seuraksi. Jakso loppua turhaan vai kilpailun jälkeen? Katri noutamaan oma palkinto. Eli spiikataan oikein. Naisten pääsarjan voittaja Katri Lindqvist, Paimion Rasti. Siellä nimittäin ruokapöytä meni teidän taloudessa uusiksi. Se on Markukselle kiva yllätys, kun saapuu MM-kisoista kotiin ja Katri on hommannut uuden ruokapöydän. Sä voit sanoa, että maksoi 1500 € ja maksoin sinun tililtä. Täällä voittajaa vielä kuvataan. Katri, mene siihen Juhan kainaloon, niin tulee hieno kuva. Ei tarvi varmistaa. Sitä on kuva viitaa. Näin on palkinnot eliittisarjojen osalta jaettuna. Noutopalkinnot edelleen odottavat ottajansa täällä rekan lavalla. Tulkaa hakemaan omaanne. Toivotan näin kuuluttajan toimesta oikein turvallista kotimatkaa teille kaikille. Kiitos hienosta suunnistusviikosta. Ja tavataan jälleen suunnistuskisojen merkeissä tämän kesän ja syksyn aikana. Sen verran nämä voittajat. Nu börjar tävlingen vara slut. Kom hit och undersöka enkla priser här från lastbilen om vi har priserna att hämta. Nu när vi kör iväg mot hemåt, jag önskar er att köra försiktigt. Och vi ser här i följande tävlingar sen under hösten. Väärin viimeisen, ei kun viidentenä viimeistä rastita oli Suopala ja sitten oli pehemmin. I wish you a good trip to home. Competition will start to be ending here at Teuva. Wish you very good trip to home and we'll see next year at Vuokatti, Kainuun rastiviikko and World Championships. Se oli huumoria tämä. Se on. Olla uudestaan sitten kolmen vuoden päästä. Joo. No niin, no silloin voi olla häntäpääpala. No jos oli ne. Hello. Ja todellakin, jos on palkintoja vielä noutamatta rastireittiläisten palkintoja ja muita, niin täältä lavalta käykää nyt noutamassa omani tässä välissä. Ja myös muiden sarjojen noutopalkinnot löytyvät täältä rekan lavalta nyt kootusti kaikki, ettei tarvitse singahdella minnekään. Ja sitten tänne lavalle pyydetään kilpailujen kartta vastaava Jari Mahlamäki lausumaan nuo viralliset päätössanat tälle kilpailulle. Oi ja munkin pitää Okei, Suvi, me nyt heti niin Juhan, että